sen olla siinä. Mutta hauskaa iltaa, toivotaan, että niin, on uuden luontoista. Hyvät naiset ja herrat, vielä kerran valtaisat aplodit näille meidän upeille saasteille ja koko orkesterille. Ja muistutetaan myöskin, että Sami Pohjola ja Otto Antikaista voi kuulla sitten huomenna kello 18 Pitäjän kirkossa tuolla Heinolan kirkon kylällä, jossa sitten unelmien Heinolan kirkkokonsertti luvassa. Ja vaikka kovasti aplodeja annoitte ja löitte hiukan rajustikin käsiä yhteen niin kuin pitääkin, niin silti se sade vähän tuli, mutta kuten vanha liikunnanopettajani sanoi aikoinaan tuolla Tommolan koulun kentällä, että no Ossi, eihän me sokerista olla tehtyjä. Ja samat kauniit sanat sopivat tähänkin kohtaan, mutta kunhan saadaan tästä nyt vähän lavalle tilaa, niin pyydetään, no itse asiassa sieltä lavan toiselta puolelta voi tänne viereeni tulla Unelmien Heinolan taiteellinen johtaja Lauri Porra. Annetaan Laurillekin valtaisat aplodit. Lauri on tehnyt kovasti työryhmineen töitä tämän vuoden Unelmien Heinolan tapahtuman eteen ja sään suhteen ei olla tehty mitään, mutta Lauri, kerrotko nyt vähän, että miten ylipäätään Unelmien Heinolan taiteelliseen johtoon nyt sitten päädyit vähän ja minkälaisella työryhmällä olette työskennelleet? Kiitos paljon.
Ja tervetuloa minunkin puolesta. Tässä on 4 vuoden aikaa suomalainen kesä. Mä oon siis kesäheinolalainen Alarävelin rannalta. Ja mä oon tehnyt täällä aika paljon kesätöitä säveltäjänä samalla kun on mökkeily. Ja aina ihastellut kaupunkia, kun täällä on niin paljon kaikkia mielettömän hienoja. On paviljonkia ja lintutarhaa ja itepuistoa ja kylpylää ja muuta. Ja mua kiinnosti, se on festivaali, missä ikään kuin heinolais pääosassa. Ja sitten tuotais tällaisia erilaisia esityksiä, mitä täällä ei välttämättä normaalisti ole. Ja Heinolan kaupungille suuri kiitos, että lähtivät tähän mukaan. Ja on konsertteja, on meditaatiota ja on hiljentymisnurkkaa ja urheilua ja kaikkea. Vähän niin kuin elämässä, että otetaan kaikkea. Tahtoisin esitellä vielä taiteellista työryhmää Dalia Stasevska, jonka te tapasittekin jo. Ja sitten Siiri Hänninen. Ja minäkin esiinnyn täällä kello 21 soittaa livemusiikkia kauhealla kuvan Satoi tai paistoi. Katsotaan kuka uskaltaa vielä olla paikalla. Nauttikaa ja oikein hyvää unelmien Heinolaa ja toivottavasti tästä tulee joka vuoteen perinne. Kiitoksia Lauri. Ja kyllä. Satoi tai paistoi, niin kinokonsertti illalla vedetään. Tää on rohkea lupaus. Katsotaan, mitä vielä taivaalta illan mittaan tulee. Me uskotaan kyllä, että kyllä tää pikkuhiljaa tästä taittuu. Ja todella illallinen taivaan alla on tänään vähän sateisissa merkeissä, mutta mahtavaa, että olette pukeutuneet sään mukaisesti. Ja on varjoa ja on sadetakkia, on katosta ja vaikka mitä. Jotenka näytetään luonnolle, että kyllä me suomalaiset ja heinolalaiset pystytään nauttimaan kesästä, vaikka sitten sää olisi mitä. Eli kello 21 kinokonsertti, Satoi tai paistoi, Nosferatu kauhuelokuva, vanha klassikko. Ja voin sanoa, että jos sää pelottaa, niin se hieman vähemmän pelottaa se kauhuelokuva. Vaikka kauhuelokuvasta on kysymys, niin ei se niin pelottava ole, etteikö sitä uskaltaisi katsoa vaikka sitten hämärtyvässä illassa. Ja poikkeuksellisen hienoksi tuon elokuvan tekee nyt sitten todellakin se, että siinä on elävää musiikkia. Ja se säästetään kokonaisuudessa alusta loppuun täysin elävän musiikin tahdissa ja Lauri Korra silloin siis lavalla. Sitä ei missään nimessä kannata missata. Tämä mielenkiintoinen aamupäivä on tuolla Rantapuistossa sitten luvassa. Eli kyllä unelmien heinolaan mahtuu vielä tähän iltaan ja myöskin huomiseen päivään kyllä kaikenlaista. Kello 21 siis kinokonsertti ja Nosferatu. Great. Yeah.
Ei muuta kuin istumaan. Minä lastailen penkkiä, kato puhtaaks sitä mukaan. Niin, arvoisa yleisö, Unelmien Heinolan. Tämän illan päätös on kohta, tai päätösnumero, iltahan ei pääty vielä pitkään aikaan, on kohta puoliin valmiina alkamaan pieniä viime hetken säätöjä. Tuossa vielä tehdään, niin kuin ollaan saatu säätöjä tehdä koko pitkä päivä siitä lähtien, kun taivaalta alkoi vettä tulemaan, mutta hienosti olemme selvinneet ja mahtavaa nähdä, että näin runsas määrä joukkoa on saapunut katsomaan Nosferatu-elokuvaa ja mikä komeinta, niin elävän musiikin säästyksellä. Se on jotain sellaista herkkua, mitä ylipäätään ei liiemmin ole saatavilla ja meillä Heinolassa ei koskaan aikaisemmin. Jotenka Unelmien Heinolan ohjelmaa on sitten riittämiin vielä huomenna. Ja tuolla Kylpylän uimarannan vieressä sitten Lauri Porran. Kiitos paljon, Ossi. Eli tässä on nyt kyse tästä kinokonsertista. Ja siinä yhdistetään musiikkikonserttia ja elokuva. Mä ensin kerron hieman tästä elokuvasta. Tämä on F. Murna on tällainen klassikko elokuva, joka on tehnyt vuonna 1922. Ja Nosferatu nimeltään perustuu tähän Dracula-tarinaan, mutta lakiteknisistä syistä tässä ei sanota Kreivi Dracula, vaan meillä on Kreivi Orlok. Ja Kreivi Orlokki elokuvassa näyttelee sellainen henkilö, jonka nimi on Max Schreck. Ja Max Schreck oli sellainen mielenkiintoinen näyttelijä, että hän ei ole tehnyt mitään muuta kuin tämän elokuvan. Ja siellä kuvauksessa sattui kaiken näköisiä kummallisia tragedioita ja yhtäkkiä alettiin miettiä, että onkohan mahdollista, että Max Schreck itse asiassa oli aivan oikeasti vampyyri. Ja kukaan ei tiedä, mistä Max Schreck tuli ja mitä hänelle käynyt sen kolme, mutta tässä elokuvassa hän noin ja emme tiedä, kuka hän oli. Ehkä. Joo, nyt kannattaa jännittää. Sitten siirrymme tähän musiikkipuoleen. Eli tää on mitkä elokuvan ajalta. Tuossa alkuteksteissä sanotaan joku nimi musiikissa, mitä soitettiin, mutta me ei soiteta sitä vaan. Mä oon säveltänyt tähän ikään kuin uuden ääniraidan. Ja siinä vähän yhdistellään improvisaatiota ja sitten näitä sävellettyjä asioita. Eli me soitetaan ton elokuvan kanssa samaan aikaan. Tuomas Väinölä on soittoparini, joka kävelee tuolta suoraan Vääksistä toiselta keikalta. Korona-aikana keikat on vähentynyt dramaattisesti, mutta ei Tuomakselta. Hän on keikkajyrä.